Voisi kertoa esimerkiksi yhdestä meidän suurimmasta sijoituksesta, eli Amazon.comista, joka nykyään alkaa olla jo melkein tai useimmille tuttu. Niin sanotakseni household name. Eli se on hyvä esimerkki siitä, miten digitaalinen teknologia mullistaa perinteisen alan, tässä tapauksessa vähittäiskauppa. Ja se on myös hyvä esimerkki siitä, miten voimattomia nämä perinteiset yritykset on tämän tyyppisen kilpailijan edessä, jolla yksinkertaisesti se bisnismalli on melkein kaikilta osilta ylivoimainen. Eli sanotaanko esimerkiksi, että tämän perinteiset vähittäiskaupat pystyy parhaimmassakin tapauksessa vain käymään tietynlaista viivytystaistelua Amazonin kaltaisten toimijoiden edessä.